Tää lähtee. Hei! Sä sammut sohvalle. Ootko varma, että sä oot ajokunnossa? No kai mä oon. Eihän mä ottanut kuin pari keskiketterää. Hei, älä ota riskiä, vaan pelaa varman päälle. Onko sulla joku piltäämä alkomeetteri vai? Hei, mulla on jotain paljon parempaa. Aamulla kun herään, mieti mitä tuli otetuun. 4 olutta ja vähän kossuu. Vai mihinhän se meni se salmari? Miks mulla on järkyttävä hedari? Alkoholi palaa kehossa, noin 1 gramma 10 kilo kohti tunnissa. Koitapa tässä nyt laskea, että voiko siihen rattiin tarttua. Laskurien tulokset on suunta antavia, sillä yksilölliset erot on suuria. Ja alkometrit on kauhean kalliit, eikä ne ole aina niin luotettavia. Promillees on luotettava mittari, jos se sanoo että aja niin aja. Promillees voittaa alkometrit, sylketesti on parempi kuin puhallustesti. Jos promillees sanoo että aja niin aja, aja. Hyvähän se näyttää. No niin, ei muuta kuin turvallista matkaa. No niin, kato. Morjes. Moro. Jos promille sanoo, että aja niin aja, aja.